Ja tänään meillä on ruokana perunamuusia isoäidin reseptin mukaan. Anneli mansikkaa. 30 €. Mitä? Aha, mä oon siis oikeassa. Sinne vaan. Sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Seksi Seppo. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonne. Mitä helvetti? Kas niin. Ja tänään meillä on jälkiruoksi luumukiisseliä. Ja näin, olkaa hyvä, toivottavasti maistuu. Ootko sä siirtänyt nää kookosmaidot johonkin? Tadaa! Ja mitähän se mahtaa olla? Tiedetään. Mitä? Tyttö, nyt hiljaa. Ai. No mitähän se mahtaa tarkoittaa? Turpo kiinni. Etteis yhtään häpeä. Niin varmaan, joo. No, tää oli vasta alkulämmittelyä. Mitä helvetti? Mä arvasin sen. Mitä? Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaan. Voi helvetti! Tässä ei olisi mitään vaikeaa, jos asiat tehtäis niin kuin ne parasta on. Helvetti. Helvetti, homo. Tappo melkein. Hei, lata, nyt, noin! Terve.